Tahot tietää, mikä on soistunutta ja mikä ei. Mä ois laikku, mä tästä pitänyt kaikki ilman mitään huomautuksia, että täällä olisi naverumätähtykselle tarvetta. Tuo nyppy ja tuo on pienen aukon huippu, niin on selvästi levyllä tehtävä, mutta muuten tällä tämä on soistunutta. Tuokin kun minä naverometäisten tien lenkin, niin no jos siihen suikalle jää, niin sen minä voin levyllä tehdä kyllä. Käännellä sitten. Mutta tämä, esimerkiksi tämä näin, niin miten se nuntariisi? Ne pitää tota naverometäistä tämä välikkö. Ei tämä jotenkin nyt tuota että riisikö mun käsi? Se tärisi. Kun ei sitä pysty laikkumaan tästä mä tuolla levyllä, jos raahka alla on kivipatja ja siellä alla on sitten vasta maa. Tässä oli tämmönen huippukohta, niin piti sen tähän ruveta kuvaan. Siinä on vähän no kiikun kaakun nuo mättäät semmosia, että onko nosto mihinkään, että sillä sun kivirompo oli enemmän kuin maata. Tuokin täältä kun kahto, niin että joo, kangasnyppy. Mutta ei siinä oo ku se on ihan tota sen saa kokonaan kiertää, niin tota naverumätäistä se on niin soistunut, että ei siinä oo ku tuo huippu niinku laikkumätäistykseen soveltuva. Kun meitä on moitittu, että me on tehty liian soistuneita, ollaan tehty soistunutta tuota laikkumätästetty, niin. Kun tämä video nyt pointti on se, että kun ei herrat tiedä itsekään mikä on soistunutta. Näiden aukkojen perusteella ainakaan arvioituna.
Joo, ei tule nyt muuta mieleen.